Moro moro, se on Jarkko tässä. Taas tän aikaa Raasis. Ja nyt mulla on varmaan eri värinen paita kuin viime videossa. En oo ihan varma. Nyt onkin taas eri päivä. Aika hyvin on tehnyt näitä videoita tässä muutaman päivän aikana. Uppailen näitä sitten, miten uppailen. Mut joo. Nyt on ladaa. Tänään päivän vähän ropasin tätä näin. Ja kattokaa mitä nyt tapahtuu. Mitä nyt tapahtuu? Nythän se toimii taas. Nythän se taas toimii. Nyt taas toimii. Mä voisin kertoa teille, mikä tässä oli vikana. Sillä joo päivällä en kuvannut mitään videoa, kun sanotaan, että niin sanotusti vähän vitutti. Vähän vitutti. Mut joo. Otetaan toi tosta lattialta pois seestä. Mäpä näytän, mitä mä tein tälle. Eli tässä näin näette tämän mun virinokka-akselin. Ja nokkapyörä on tuolla. Niin mä vaihoin pois. Vaihoin tilalle alkuperäisen, tai oikeastaan Nivan nokan, mikä on melkein yhtä sama, yhtä paska kuin alkuperäinen. Mut tän vaihoin pois. Sit sen jälkeen rupes heti toimimaan. Et en tiedä vittu mikä tässä on. Kyllä tää niinku näyttää ihan ehjältä. Ehjältä vissiin näyttää. Ei pitäisi olla mitään vikaa, mut en tiedä. Ei vaan toiminut tän kanssa. Välykset katoin, niin ei mitään vikaa. Ja no niin. Kaikki mitä tässä katoin. Kaikki on niinku kunnossa, mitkä pitäisi olla, mut ei se vaan sillä toiminut. Yksiltä toimii, mut sitten yksiltä ei toiminut. En tiedä. Saa nähdä nyt miten tällä orkkisnokalla, että toimiiko tää nyt ollenkaan vai alkaako se tekee samaa juttua, mutta antaa sen nyt olla. Antaa sen orkkisnokan nyt olla. Tietty tehoja nyt ei ole enää niin paljon, mutta enpä mä enää ole niin nuori, että pitäisi olla niin paljon tehoja. Katsotaan, en tiedä mitä teen tällä. Pistänkö joskus takaisin ja tutki vähän paremmin, mutta nyt siellä on orkkisnokka ja siinä se näyttää toimiva. Et meinasin, jos tän saisi edes liikkumaan, niin voisi käyttää katsastuksessa. Ja sit sen jälkeen ruveta taas ehkä noita nokkia laittelee, jos viittii. Mut en tiedä, pitää katsoa, miten tää tällä kulkee. Tässähän on lohkossa on vedetty niin, että männät tulee lohkon tasalle. Kansi, sitä ei oo, kun se on vaan oikastu. Kannes on noin, mitä siellä on tehty. Kaikki mitä nyt ladan nokas yleensä on tehty. Orkkisventtiilit. Mut noita, onhan sitä vingutettu aika paljon. Ite mä en sitä vinguttanut, kun oli yksi spesialisti, mikä vingutti ja teki sit hyvän. Et kansi on tosi hyvä. Ja no nyt siellä on se alkuperäinen nokka. Sit mulla on peltipakosarja on 421. Et no, vähän on viriä, et ei tää ihan vakio oo, mut ei tässä. Kyllä se varmaan 100 heppaa voisi olla nyt vieläkin. Ehkä ollaan 100 sen paremmalla puolella. Et se on ladaksi jo aika paljon, mut nykyautolla on aika vitun vähän. Et joo, semmosta nyt. En mä tiedä mikä siinä on. Ihme juttu mä sanon, mutta niin se vaan oli, että vaihto ton pois, niin alkoi toimia. En tiedä. Mut joo, mitäkään mun pitäisi autoa vielä tehdä, että ei tähän oikein mitään isompaa. Ilman putseri voisi laittaa kiinni ja
Tuolla näkyy tommonen. Tolla se voisi purkaa pois. Jo, se on aika turha tällä hetkellä. Ja. Eipä tässä pyyhkiä, pitää varmaan vaihtaa. Täällä on vähän huonoksi mennyt. Töötin korjasi yksi päivä. Ja. Eipä siinä mitään ihmeellistä. Katsotaan. No niin, nyt on vähän ropaatu. Pisti ilman putsarinkin kiinni. Nyt on erittäin hyvä. Ellei täydellinen. Otin tästä ne pukitkin jalkojen alta pois. Sitten mä meinasin, että voisi vähän liikutella tätä ehkä tälle puolelle. Huomen päivällä käy varmaan kokeilemassa, testailemassa, että toimiiko tämä. Ajelen tässä pihan seessä taas varmaan. Katsotaan, minkälaista ääntä toi pitää tuon ilmaputsarin kanssa. Aika hyvä! Tää kuulostaa melkein vakioladalta. Melkein vakioladalta. On siinä vähän semmonen piriääni. Joo. Kappa koitan ajaa tähän näin, niin katsotaan. Nytkö se taas alkoi temppuilemaan? Perhana? En tiedä. Tuntuu vähän, että ei reagoinut enää kaasuja. No voi perse. Voi perse, mä sanon. Jaa, enpä tiiä. Rupee vituttaa, että koko auto suoraan sanottuna. Joo, en tiiä. Tuntuu, että yritin ajaa tohon noin, mut sit alkoi taas vittuilemaan. Ihan hyvin tää toimi aikaisemmin. Et en tiiä. Pitää varmaan seuraavaksi nyt tutkia tää sytytyspuoli. Ois varmaan pitää se tutkia ihan ennen kuin vaihtaa nokka-akselia, mut... Olkoot nyt niin. Tutkitaan sytytyspuolia. Tein kyllä tässä videossa rupea tutkimaan. Mulla oli tämmönen, mä näkee kipinen. Mut siinä oli aika huono kipinä. Kyllä mä sain koneen, sain käymään. Mutta aika huonoa kipinä se antoi. Pitää käydä huomenna toi läpi. Onneksi tää ei kovin monimutkainen ole toi sytytys. Hei katsiin. Meitsi on Jarkko ja nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.